Moris kaikki, tässä Ville. Mä oon käymässä täällä mun kotikaupungissa Pietarsaaressa, jossa mä oon syntynyt ja jossa mä oon suurimman osa elämästäni asunut. Ja täältä on kotoisin semmonen uusi, kuuma hampurilaismesto kuin Friends and Burgers. Me ollaan nyt menossa mun kaverin Mikan kanssa Friends and Burgersin lounaalle. Mitä mies? Ei mitään, ihan jees. Nyt on oikein nälkä. Hyvä. Sullakin varmaan ihan muuta. Mullakin on nälkä, nimittäin tämän videon tarkoitus on se, että mä haasteena syön joka ikisen hampurilaisen Friends and Burgersin listalta. Niin sieltä löytyy noin 3000 kaloria hampurilaisia ja tänään vertaillaan ne ja haasteena syödään kaikki pois. Ootko ikinä tehnyt tällaista? No en oo, mutta oon nähnyt jotakin YouTubessa tai pätkiä. Tää on ihan mielenkiintoista katsoa, että miten sä alat niitä tunkee. Joo, kyllä. Mihin reikään menee? Mihin ne viimeiset menee? Sä käyt aika usein Friends and Burgersissa. Kyllä mä käyn kerran viikossa. Tää on ihan jees. Minkä takia? No ihan maun takia, laadun takia. Ja pitää totta kai kotikaupungissa tämmönen ylpeys. Niin totta kai. Menee. Tilataan ruuat, katsotaan paljon maksaa ja, kyllä. Ja maistellaan. Morjes. Hei. Mä haluaisin tilata yhden kappaleen kaikkia hampurilaisia teidän listalta. Okei. Okay. Eli ihan singlenä, ihan niillä täytteillä, mitä siellä on, mutta yep. Kaikkia 7-1. Eli French, onion, classic, aioli, chipotle. Ja syötkö täällä? Syön täällä, yep. Joo. Onko joku poltteri-juttu? No ei ole poltteri, mä teen tämmöistä videoblogia tässä. Okei. Okay. Tämmöinen kokeilu mielessä. Joo. 43 ja 5. Joo, kyllä. No niin, siinä oli kaikki lista purilaiset. 43,50 makso. Ei oo paha. Täällä ylhäällä on kaikista mukavinta istua, niin me mennään tänne kokeilemaan. Yes. No niin, nyt hampurilaiset on saapuneet pöytään. Tästä puuttuu vielä vege, koska mä oon tilata sen, mutta Mika tilasi sen mulle. Yritin huijata vähän. Tässä siis on ilmeisesti nyt järjestyksessä, Mika, sun vege tulee. Mä haluaisin olla. French burger, cheese and onion, classic burger, sitten aioli, chipotle ja kids. Sieltä tulee. Saisiko olla vielä vegehampurilainen? Vege voisi olla tuohon vielä. Joo, laitetaan siihen. Ihan ei mahdu siihen, että Joo. Mä oon yrittänyt vähentää tätä lihansyöntiä, niin se on ihan hyvä, että päästään. Kyllä. Vegekin tuonne noin. Tuossa on semmoista 500-600 kaloria per pulla. Ja hyvältähän ne näyttää. Eiköhän me ruveta suorittamaan haastetta. Kyllä, mulla säkin olit tollasen ihan terveysvaihtoehdon. Perushampurilainen. Ja salaatti sitten kanalla, Caesar-salaatti. Tästähän jää niinku ranskalaiset pois. Ranskalaisethan täällä on todella hyvät, kun ne tekee kahteen kertaan lämmittää. Ne on ihan aidosti perunasta tehty, lähituottajilta haettu. Että nekin olisi ollut todella hyviä, mutta nyt mennään tällä hampurilaisteemalla. Joo, mä päätän lähteä liikenteeseen tästä Kids Burgerista. Okei. Se on semmoinen alkupala. Joo, se on hyvä. Vähän kevyemmin liikkeelle. Jes, kyllä. Tuolta näyttää täytteet. Siellä on pieni pikkupiiri vaan. Kaksi palla. Tässä tähän haasteeseen kuulee, että pitää aina jongleurata sillä määrällä palloja, mitä on tullut. Joo, toimii. Nyt voisi ottaa joku ison. Eli nyt lähtee käsittääkseni French burger. Mun mielestä ne oli French classic, cheese classic. Täällä näyttäisi olevan jotain mössöä, sipulia. Paljon. Tässä on paljon vihanneksia tässä. Tulihan se sieltä maustekurkku. Noin. Mutta ei lopeteta. Ei sun tarvitse, 4 vetopanoja jäljellä. Vähän liikuntaa tähän väliin, niin. Täällä on vielä 4 jäljellä. Ei vielä tuntuu. Hyvin menee, ei tee edes tiukkaa. Ainakaan vielä. Oi, tämä on.
Nyt löytyi voittaja. Okei, tässä vaiheessa jo. Ehkä löytyi voittaja. Joo. Tähän mennessä paras. Tuo karamellisoitu sipuli niin toimii. Joo. Kyllä. Oikein hyvä. Nyt tuli mikä ensimmäinen röyhtäs. No. Vasta. Tuntuu yhtään raskalta. Tuntuu. Joo, nyt tän... Tänä kun olen puolella vetänyt, niin ne rupes tuntuu. Joo. Nyt leikki on ryhmitty. Joo, joo. Katsotaan, että mä mietin sitä jälkeistä tilaa, että mitä tän jälkeen tapahtuu. Että Niin. Pitääkö mun jotenkin huolestua? Ihan kiva nähdä, mihin suuntaan mies meni. Joo, joo. Tää on nyt se French Peel. Joo. Siellä on tomaattia. Joo. Tää pihvi on kyllä. Ole kyllä röyhtäisiä. Nyt on semmonen olo, että en oo ikään syönyt itseäni tämmösen oloa. Huomaa uusia asioita omasta kehosta. Tää ainakaan muista. Se on vähän niinku teini-ikä rupee uusia asioita ilmenee. Niin täysin. Tämä jos näkisi ihan vaan tavallisena päivänä, eikä olisi syönyt mitään, niin tulisi semmoinen olo, että ei antaa mitään. Niin, että olen mäkään tuossa lapsi. Mutta nyt tämä niinku tuntuu, mä oon Teverestin. Joo. Tollanen palaa näin. Tää tuntuu ihan niin, tää näyttää pahemmalta kuin se, kun mä sain nää kaikki tähän. Niin tää näyttää. Joo. Tuntuuko siltä, että jos sä syöt ton, niin tulee ulos? Joo, just se sellainen on vasta. Joo, se on ihan. Joo, sen takia mä haluan vähän odottaa, joo. Vähän niinku rauhoittuu. Siihen juominenkaan ei välttämättä. Se ei välttämättä auta, se voi vaan vähentää. En tiedä, on kyllä heikko. Heikko olo? Joo, heikki. Joo, siis tämmönen, kato. Niin, onko olo niinku heikko? Tämmönen nysä. Onko olo heikko? Ei kun on semmonen olo, että jos mä pistän vielä yhdenkin vatsaan, niin sitten tulee kaikki. Okei. No niin, eli tilanne on nyt se, että 7 French and Burgers hampurilaista tuotiin tuohon pöydälle. 3300 kaloria sitä luokkaa ja tollaset siitä jäi. 7 paperia ja ihan tollanen olematon suupala. Tosi sellainen fiilis, että jos mä mitään tahansa tuosta kurkusta näin pistän alas, niin se kurkku rupeaa toimii toiseen suuntaan ja kaikki tulee ulos. Ja te ette halua nähdä sitä, kun mä oksennan 7 French and Burgers hampurilaista tuohon pienelle lautasille. Tää 7 oli ihan selkeästi, että nyt tää on koko ajan ollut tiukka. Mutta ihan hattua pitäisi nostaa, että kyllä se hinnasti on selvinnyt. Mä yllätyn, että toi jäi tuohon, mutta että toisaalta osoittaa sitä, että miten tiukka testi. Jos sä katsot tätä videota, mä haastan sut itse tekemään saman perässä. Käy tilaamassa French and Burgersista 7 hampurilaista ja syö ne. Pistä videota nettiin ja katso, mitä tapahtuu itsellesi. Nyt tää puhuminenkin alkaa sattumaan, eli jos tykkäsit tästä videosta, paina peukkua, saa jakaa, tilaa mun kanava, näet lisää tämmösiä typeriä, todella typeriä videoita. Mika, se on lopputerveisiä. Joo, ei mitään. Ville on ihan kova sälli, mutta nyt tuli raja vastaan siinäkin. Hienoa. Hyvä, Ville.